on 28.9.2021. Ja mä olen Nuuksiossa varautumassa. Täällä on mulla mustaa torvisientä ja sitten vähän se suppilovahveroa. Piritta antoi mulle tommosen lippalaki, jotta mun silmä, joka viime viikon torstaina vahingoittu, kun mä olin kellolumme hautausmaalla sienessä, niin pysyisi ton lipan avulla sitten suojassa. Mulla on tässä tällainen sanoma, jota mulle on tänään puhuttu niistä, siitä ymmärryksestä, minkälainen ero henkimaailmojen ja ihmisen välillä vallitsee. Ja minkälainen ero on Jumalan ja henkivaltojen ymmärryksen välillä. Tämä opetus saattaa katketa ja mä teen sen sitten toiselle videolle. Tai toisella puhelimella. Valmiiksi. Kun Raamatussa sanotaan, että saatana vaikuttaa meidän kaikkien ihmisten elämään, se tietysti tarkoittaa sitä, että välittämättä siitä, kuka sinä olet, oletko sinä uskovainen vai maailman ihminen, niin saatana pyrkii vaikuttamaan sinun elämään. Asutko sinä Suomessa tai Australiassa, sillä ei ole mitään merkitystä. Samat vallat vaikuttaa meidän elämässä. Ja Jumalan sanassa sanotaan, että meidän tehtävä, uskovien tehtävä, on vastustaa saatanaa lujina uskossa. Ja kun meidän uskomme perustuu Jumalan sanaan, niin kuin Jeesus vastusti saatanaa paastoessaan ja sanoi, että aina turvasi kirjoituksiin. Kirjoitettu on, ei ihminen elä pelkästä leivästä, vaan jokaisesta sanasta, joka Jumalan suusta tulee. Ja silloin, kun opettajamme on Jeesus ja Pyhä Henki, me haemme oppimme Jumalan sanasta. Tänään mulle on puhuttu siitä, että meitä uskovia voisi verrata vaikka, tai tätä tilannetta voisi verrata tähän tilanteeseen, joka tässä videossa nyt näkyy. Tuossa on vesi. Ja sen veden alla oleva maailma on pimeyttä. Meidät uskovat on lähetetty pimeyteen valoksi. Ja silloin me olemme tässä veden päällä kimalteleva auringon valo. Ja meidän ymmärrys rajoittuu hyvin pitkälti siihen, mitä fyysinen maailma ja aika meille tarjoaa. Kun saatanan valta perustuu kaikkeen valheeseen ja totuus ei hänessä pysy, niin tämä aika ja fyysisen maailman totuus ei välttämättä ole totta, vaan voi olla myös valhetta. Nyt mä annan vain pelkkiä esimerkkejä, ja mikään näistä ei ole minun mielipiteeni välttämättä. Esimerkiksi korona, siitä on monenlaista totuutta, joko se on, tai sit sitä ei ole, tai sit se on, mutta se on vaaraton. Koronarokote on ihan samanlainen, se on joko vaarallinen ja myrkkyä, tai sitten turvallinen ja tarpeellinen. Sen lisäksi on esimerkiksi USA:n vaalit. Toiset sanoivat, että Trump todellisuudessa voitti ja Biden on ottanut vallan kaiken valheen voimalla. Ja nyt oli Venäjällä vaalit ja siellä sanotaan, että nekin oli vilpilliset ja Putin on ottanut kaiken valheen voimalla vallan itselleen. Eli ajassa ja fyysisessä maailmassa totuus saattaa hyvinkin olla valhe. Ja kun me olemme lähetetty kirkkaudesta pimeyteen, me olemme se kimmeltävä valo tässä veden pinnalla. Ja kun meidän ymmärryksemme rajoittuu aikaan ja fyysiseen maailmaan, ja Jumala antaa ainoastaan ymmärrystä sen yli, niin se kaikki, joka on pinnan alla, tuolla me nähdään nyt vain tämä pinta, ja me olemme siinä. Ja siinäkin vain se kimmeltävä valo, niin se ymmärrys henkimaailmoilla on kaikki se, mitä siellä pinnan alla on.
Se on aivan suunnattoman paljon suurempi ymmärrys kuin meillä ihmisillä. Saatana näkee koko kuvasta vain osan, vaan Jumala näkee koko kuvan. Mutta me emme näe sitä koko kuvaa, edes sitä, minkä saatana näkee ja hänen henkivaltansa. Kun mulle tuli torstaina silmä tuli tosi kipeäksi, niin mä jouduin elämään sen tosiasian kanssa, että mun silmä on kipeä ja mun näkö on huono. Ja meidän suunnitelmat muuttu meidän perheessä mun silmän takia. Me käytiin Hoplopissa, me tavattiin siellä eri ihmisiä, tuttujakin, ja juteltiin niiden kanssa. Me ei tiedetä, mitä nämä tapaamiset sai aikaiseksi. Mutta Jumala tietää, mutta niin tietää myös saatanakin. Me ollaan Piritan kanssa molemmat entisiä narkomaaneja, ja mä näin siellä yhden viidennen luokan luokkakaveri, jota mä en ole nähnyt sen jälkeen. Se on mun Facebook-kaveri, mä en ole jutellut sen kanssa Facebookissa. Mutta nyt se näki mut livenä ja voi omin silmin todistaa, kuinka paljon mä oon muuttunut. Se näki myös lahjan siinä. Eli se muutos on silmin nähtävää, kun mä olen uudesti syntynyt. Mä olin entinen narkomaani ja mä elin myös narkomaanin elämää ja sitä rikollista elämää. Ja se kaikki jäi taakse. Ja mun fyysinen olomuoto alkoi muuttumaan uudesti syntymisen jälkeen. Ja koko olemus. Kaikki se, mitä mä tein, on poissa. Ja kaikki se, mitä minä teen nyt, minä pyrin tekemään sen Jumalan sanan mukaan. Ja silloin se on uudesti syntymistä. Me emme siis näe sitä, lähtikö siellä jokin pyörä pyörimään tämän ihmisen elämässä, jonka mä siellä näin. Tai niiden muiden ihmisten elämässä, joiden kanssa me keskusteltiin. Mutta saatana näkee. Ja se on tuolla pinnan alla se saatanan ymmärrys. Meillä ei sitä ymmärrystä ole. Mutta Jumalan ymmärrys kattaa tämän kaiken. Tämä on vain luotua. Ja saatanakin on luotu, niin kuin me ihmisetkin. Ja luojan ymmärrys kattaa tämän koko luomakunnan, johon kuuluu myös henkimaailma. Mutta meidän ymmärrys ei riitä siihen, mihin saatanan ymmärrys riittää. Ja se kaikki on tuolla pimeydessä, pinnan alla. Mutta jotta me voisimme vastustaa saatanaa ja saada ymmärrystä Jumalalta, meidän pitää vaeltaa Jumalan sanassa. Nöyrinä. Saatanan ymmärrys on paljon, paljon meitä suurempi. Ja me ollaan pelkkiä heittopusseja ilman Jeesusta hänelle. Tällä hetkelläkin jokin jossain päin voi jokin ihminen suunnitella sulle jotain konnankoukkua. Saatana tietää sen, se on hänen tekojaan. Mutta niin tietää Jumalakin, mutta sinä et tiedä. Ja jotta sä pystyisit pysymään uskollisena Jumalalle, kun se konnankoukku alkaa vaikuttamaan sinun elämääsi, niin sinä et saa syntiin langeta ratkaistaksesi sen ongelman. Vaan pitää pysyä Jumalan sanalle uskollisena. Ja näin meidän usko kasvaa yhdessä Jeesuksen kanssa, kun me vaelletaan, asetamme askeleemme hänen puhtaisiin jalanjälkiin. Eli kun me poistumme Jumalan sanasta, me pesemme askeleemme, jalkamme. Se on jalkojen pesua. Kun Jeesus pesi opetuslastensa jalat, Jeesus sanoi, että se mitä minä nyt teen, sinä et ymmärrä, mutta myöhemmin sinä sen ymmärrät. Pietari lankesi. Kielsi Jeesuksen, mutta teki parannuksen, eli pesi jalkansa ja palasi Kristustielle. Jeesus sanoo myös siinä samassa jalkojenpesukohdassa, että jos minä en sinua pese, niin et kelpaa minulle. Ja tarkoittaa, että jos sinä et vaella Jumalan sanassa, sinä et kelpaa minulle. Silloin se on Jumala, joka meidän vaelluksen pesee, kun me vaellamme nöyrinä siinä ilmoituksessa ja palaamme siihen ainakin jalat puhtaaksi pesten. Aina kun siitä poistumme. Jeesus sanoi opetuslapsille myös pestessä opetuslasten jalat, että se mitä minä teen teille nyt, se tulee teidänkin tehdä toisellenne. Ja tämä on uskovien yksi tehtävistä. Pestä läheistensä jalkoja, eli nuhdella synnistä, kutsua takaisin Jumalan sanaan, jos toinen on sieltä erehdyksessä poistunut.
tai tahallisesti, jotta hän osaisi pestä jalkansa, että Jeesus hänet pesisi ja hän palaisi Jumalan sanaan vaeltamaan. Kun hyvä paimen hakee eksyneen lampaan ja jättää 99 hurskasta turvaan, niin hän hakee sen nimenomaan Jumalan sanalla. Näin sanoo Herra sinun teoistasi. Näin sanoo Herra sinun eksymyksestäsi. Pala takaisin tähän ilmoitukseen. Ja se on Jumalan sana, joka sen synnin synniksi ilmoittaa. Ei meidän oma tunto. Kun Jeesus sanoi Pietarille, totisesti, totisesti minä sanon sinulle. Kun olit nuori, sinä vyötit itsesi. Sinä vyötit itsesi. Ihminen siis vyötti itsensä. Ja teki mitä tahtoi. Teit mitä tahdoit. Mutta kun vanhenit, sinä ojensit kätesi ja tuli toinen ja vyötti sinut ja vie sinut sinne, minne et tahdo. Seuraa minua. Tämä toinen on totuuden henki, joka ei koskaan puhu Jumalan sanaa vastaan, jossa me pyhitymme. Johanneksen evankeliumissa 17 Jeesus rukoilee isänsä ja sanoo, pyhitä heidät totuudessa, sinun sanasi on totuus. Minä pyhitän itseni heidän tähtensä, jotta myös he olisivat pyhitetty totuudessa. Jeesus vaelsi täällä synnittömänä ja antoi omalla elämällään meille esimerkin, kuinka me pyhitymme. Häntä seuraten, joka eli täällä synnittömänä. Jalkojamme puhtaaksi pesten, kunne me kerran likaamme, eli uskovan vaelluksesta on kyse. Ja tämä toinen, joka tuli ja vyötti Pietarin, on siis totuuden henki, jossa voimassa Pietari lähti kulkemaan Jumalan sanassa. Ja vain näin vaeltaessamme me saamme ymmärrystä ja voimme vastustaa sitä, jolla on se ylivoimainen ymmärrys meitä vastaan, joka on jo hävinnyt Jeesukselle. Kiitos Jeesus, että siunaat. Aamen. Kun meidän uskomme koetellaan, se tapahtuu juuri niin kuin Juudaksen usko koeteltiin. Juudas oli opetuslapsi, joka sai parantaa ihmisiä ennen kuin lähti kavalluksen tielle. Kun meidän uskomme koetellaan juuri niin kuin Pietarin usko koeteltiin, kun hän alkoi pelkäämään ihmisiä ja kielsi tuntevansa edes Jeesusta. Mutta myöhemmin Pietari ei enää juossut vainoja pakoon, vaan meni ristille. Seuraa minua, sanoi Jeesus. Tulee toinen ja vyöttää sinut ja vie sinut sinne, minne et tahdo. Seuraa minua. Pietari tosiaan seurasi. Ristille asti. Ei juossut enää karkuun, niin kuin kieltäessään Jeesuksen juoksi, vaan eli parannuksessa. Otti opiksi. Jeesus rukoili, tai sanoi Pietarille myös, ennen kuin hänet vangittiin, Jeesus vangittiin, niin Jeesus sanoi, että ennen kuin kukko kolmesti laulaa, sinä minut kiellät, mutta minä olen rukoillut puolestasi, että kun sinä palajat, Jeesus siis tiesi, että Pietari tekee parannuksen, niin vahvista veljiäsi. Ja Pietari oli esimerkkinä veljille siitä, kuinka Jumalan sanassa vaelletaan, eikä juosta ihmistä karkuun, kun vainot tulee. Saatana vaikutti sekä Paavalin, Pietarin ja kaikkien alkuseurakuntalaisten elämässä. Ja Pietari joutui ristille ja Paavali menetti päänsä. Opetuslapsista melkein kaikki kuolivat uskonsa tähden. Alkuseurakunnasta syötettiin ihmisiä leijonille ja tapettiin. Se oli saatanan työtä. Saatana siis vaikuttaa meidän elämässämme. Kun me olemme tässä pimeyden pinnalla oleva kirkkaus. Kaikki se, mikä on pimeydessä, emme me sitä ymmärrä. Mutta Jumala ymmärtää ja antaa meille viisautta.
Meidät on lähetetty pimeyteen kirkkaudesta, niin kuin Johannes Kastaja lähetettiin. Oli mies. Miten se menikään? Oli mies Jumalan lähettämä. Hän tuli kirkkaudesta, ei hän ollut kirkkaus. Vaan hän oli sieltä lähetetty. Samalla tavalla meidät on lähetetty pimeyteen olemaan valona. Siinä kohdassa meille myös annetaan ymmärrys, kuka on Jumalan sana. Alussa oli sana, ja sana oli Jumalan tykönä, ja sana oli Jumala. Kaikki on saanut alkunsa hänen kauttaan, sanan kautta. Ja myöhemmin siinä sanotaan, ja sana oli täynnä armoa, niin kuin ainokaisella pojalla, rakkautta ja armoa, niin kuin ainokaisella pojalla, jonka kautta kaikki on saanut alkunsa. Kun me siis turvaamme Jumalan sanaa, me turvaamme Kristukseen. Kun me seuraamme Jumalan sanan oppeja, me seuraamme Kristuksen oppeja. Ja näin, vain näin me seuraamme Jeesusta. Mä jään tänne nyt varautumaan alan. Olen oikeastaan valmis lähtemään kotiin, mutta Piritta tilasi minulta suppilovahveroita, niin mä saatan etsiä sellaisen metsän, mistä niitä voisi löytyä. Kiitos Jeesus. Aamen.